Jari tuli sisään ja sanoi, että mä haluan jalkapallon. Mä sanoin, että ei näin kovalla pakkasella pelata. Jari sanoi, että mä rikon ton ovilasin sitten. Mä sanoin, että no ei sittenkään. Jari sitten potkasi sen ja sanoi perään, että minähän sanoin. He's focused on being a professional and being there all the time and give everything for football. Private life is a different part and it's got nothing to do with the football career. En tiedä, oliko ne kivoja pelejä Ajaxia vastaan. Sieltä on nokkaa aika hyvin. Nyt jos mä olisin näillä järjillä, niin mä olisin antanut ja sanonut, että Veikkonen pelaa. He shall always be an icon of Ajax football. And then can I say why he is an icon? But he is an icon. People did not really know who he is, not even I, because there's always something mysterious